Terve! Juomat hehtissä täällä on Stumble Geis, Mr. Stumble, Tropical Fissy. Onko toi Stumble Geissi, niin se on... Se on joku peli tai joku vastaava. En tiedä tarkemmin. Tämpäs vahva mankotuoksahdus. No, maistetaan. Joo. Vahva mankomaku täältä tulee. Ei nyt ehkä ihan kaikkein parhaimpia mangonmakuisia, mitä on maistanut, mutta kyllä tällä nyt arvosanaksi voisi heittää 3/5. Noin, olokaahan ihmisiksi. Se on moro.